Joo, täällä on kyllä aivan kauhea keli täällä ulkona. Täällä on tosiaan kauhea lumimyrsky tällä hetkellä. Mä nyt en tiedä, miten se näkyy tähän kameraan, mutta mä oon tässä tosiaan bussia odottamassa nyt. Bussia odottamassa. Täällä on kyllä aivan kauhea keli. Täällä on ihan hirveä lumimyrsky. Mä en tiedä, näkyykö se tuosta zoomaistossa. Tuosta ehkä pikkusen näkee, kun tuossa on tuo hirveä lumimyrsky näkyy tuolla. Täällä on kyllä. Kauhea lumimyrsky, ihan hirvittävä keli täällä kyllä on, että täksi päiväksi piti tullakin tämmönen huono ajokeli, että uutisten mukaan ja niin kuin onkin, niinhän se näkeekin, että täällä on kyllä kauhea ajokeli, että no, tälleen nyt ei voi mitään, mutta täällä on kyllä aika kauhea keli, että täällä tosiaan on ihan hirveä lumimyrsky, että varmaan on muuallakin päin Suomea, että joo, kyllä. Eihän tälle voi mitään sitten. Toivottavasti nyt ei ole hirveästi kolareita sattunut tämmöisen kelin takia, että mä kyllä vähän luulen, että varmaan on sattunut, että mutta joo, tämmönen lyhyt video tällä kertaa. Ei tässä muuta. Näihin myrskymäisiin tunnelmiin. Täältä. Tähän.